Marjasta pöytään. No niin, ja hyvää vappua heti tähän alkuun. Eli kevät on nyt sitten siinä mallissa, että on vapun aika. Ja vappunahan kuuluu tietysti olla perunasalattia ja keitettyjä nakkeja. Nakit keitetään tietenkin höyryssä, muutenhan niitä ei voi syödä ollenkaan, jos ne on jossain muu vedessä keitettyjä. Että höyryssä ainoastaan sellainen kelpaa vappuna syötäväksi. Mutta nyt mulla olisi tässä nyt ajatuksena sitten tehdä tämmöinen ruokaisempi vaihtoehto perunasalatista, joten tällä kyllä pärjää vappuna ihan hyvin tällä perunasalatilla ja nakeillaan. Ei tarvita mitään muuta syötävää. Että eipä tässä sen kummempia, kun katsotaan tässä, että mitä mulla löytyy tältä aineksia. No niin. Päätähti. Snellmanin kunnon nakki. 90% lihaa. Tämä kelpaa vappusyötäväksi. Ja perunoita keitetään semmoinen kilon verran. Kilon verran ja siihen sitten tulee vähän kaikenlaista. Niin kuin mä kehuin tuossa, että ruokaisempaa perunasalaattia on tulossa, niin mistä se ruokaisuus sitten saada aikaiseksi? No, ensinnäkin mulla on tässä keitettyjä munia. Niitä varmaan pilkotaan sinne nelisen kappaletta tähän perunasalaattiin. Sitten mulla on tässä pekonisuikaleita. Niitä sinne mukaan. Sitten tietysti nämä vakiot. Sipulia. No juu, ja tää nyt oli jo ihan vakio. Tää omena tulee mukaan myöskin. Pilkottuna tietenkin. Ja sitten mä ajattelin, olen sen verran laiska, että mä nyt tässä mä en nyt jaksa ruveta pilkkumaan noita maustekurkkuja. Niin mä otin nyt näitä kurkkukuutioita, niin niitähän tulee sitten tietenkin rasvatonta jogurttia, persiliaa. Siinäpä se sitten alkaa olemaankin tämä homma, että näillä mennään ja eipä tässä muuta kuin ruvetaan tekemään. Niin ja sitten tietysti tämä nautitaan kaikki juomana on ainoastaan simaa vappuna ja sitä mulla nyt tässä näytellä, mutta sitä on kyllä tuolla, että sehän tulee sitten juomaksi. Että semmonen tapaus tällä kertaa. No, eiköhän siinä nyt yhteen perunasalattiin ole riittävästi pottuja kuorittuna, että eipä siinä muuta kuin suolausta. Ja sitten tätä Waterloota. Näin. Ja potut tulille ja sittenpä sitä odotellaan, että kypsyvätten. Näin me tehdään. Potut on kypsiä ja
Nyt vaan odotellaan, että ne jäähtyy, saa pilkottua ne sitten. Homma etenee. No joo. Nythän se sitten olisi näiden aineksen sekoituksen hetki. Mä nyt lähden siitä, että hiukan sinne sokeria, kun siis suolaa. Olihan noin suolavedessä tietenkin keitetty noin perunatkin, mutta kaikesta huolimatta. Se oli ensimmäinen vaihe. Näköjään seuraavan vaihe on kananmunat, jotka mä nyt olen tässä pilkkonut. Jep. Sitten mulla olisi tässä kurkkukuutiot. Voisi muuten tuohon väliin laittaa pippuria. Noin. Tässä on omenat ja sipulit. Seuraavana olisi näitä pekonikuutioita. Joo. Enempä sinne ei mitään sitten laitetakaan, kun tätä perunasalattia nyt sitten tulee. Sen verran, että tällä kyllä mennään pitkälle vappua. Niin sanotusti. Näin. Joo. Sitten tulee tämä jogurtti. Kyllä siihen nyt tähän päällekin vähän täytyy suolaa laittaa, että tämä maku lähtee tästä irti tästä seoksesta. Ei tunne enempää. Sitten siihen tarvitsisi vielä persiljaakin laittaa. Joo, ja sitten persilja. Jep. Nythän se sitten saa jäädä ainakin puoleksi tunniksi tuossa maustumaan, jonka jälkeen keitetään nakit ja nautitaan ensimmäinen nakit. Perunan muussit. Vappulounas. Vappulounas on valmiina. Hörröivät nakit siellä. Ja
tämä nyt on tässä puoli tuntia ainakin ollut makuuntumassa, niin eipähän tässä nyt sitten muuta kuin maistelemaan. Jep, siinä olisi nyt sitten vappulounas. Elikkä perunasalaattia ja kultarantasinappia ja höyrynakit. Ja nyt on sitten tällaisia kuorellisia nakkeja, jotka napsaat on. Sain jossakin videossa ihan aiheellisesti siitä vähän risuja, että kuuluu napsahtaa, ja nämä nyt kyllä napsahtavat sitten. Voidaanko saada kuulumaan kamera? Ei se varmaan kameraan kuulu, mutta ne on kuorellisia nakkeja, 90% snellmanin nakkeja, ja se jo vakuuttaa sen, että kyllä napsahtaa. Eipä tässä muuta sitten tarvitakaan kuin simaa vielä kylkeen. Ja kyllähän simaa ansaitsee sitten jo konjakkilasin. Tämä on hyvä Marlin sima. Mä joskus erehdyin ottamaan jotakin halvempaa ja ei se ollut simaa. Se oli joku jotain ihme sotkua. Nyt mä totesin, että vaikka tämä on paljon kalliimpaa kuin ne halvat simat, niin tää on sentään simaa. Ai, kun hyvä. Joo, ja sitten mikä tämä perunasalaatti sitten on, että otetaan siitä tämmönen maistiaine. Joo. Kyllä on hyvä perunasalaatti, täytyy sekin taas todeta. Sitten tätä snellmanin huippunakkia ja kultarantasinappia. Näin. Joo, ja jälkiruokana on tippaleipä ja edelleen tietysti tätä simaa. No niin, se oli tämä vappulounas tässä. Ihan perinteinen, tosin perunasalaatti on nyt todella ruokaisaa ja muuten mennään ihan perinteisellä linjalla. Että eipähän mulla tässä muuta taisi olla, kun toivotan kaikille erittäin hyvää loppua. Ja nähdään taas. Pysykää kanavalla. Moikka moi.